Tämä seuraava hoitokanavointi on tarkoitettu sinulle, joka podet tällä hetkellä päänsärkyä, pään jännitystiloja, niskan jännitystiloja ja niskasärkyä. Ja katsotaan, miten me voidaan auttaa sua ainakin nyt ensi alkuun, kunnes saat jotain fyysistä apua oireellesi. Joten ota rento asento ja joko istuen tai maaten hae joku sellainen asento, joka tuntuu sinulle mahdollisimman hyvältä. Ja hengitetään ensiksi muutaman kerran syvään. Valmistaudu vastaanottamaan hoitoa muutamalta eri enkeliltä. Ja ensimmäinen enkeli, joka näyttää tulevan paikalle, on violetin värinen enkeli. Hän tulee laittamaan kätensä hyvin hellävaraisesti sun pään päälle. Sillä tavalla, että hänen sormensa myöskin ulottuu sun otsan alueelle. Ja annetaan tämän violetin valon lähteä liikkumaan sun pään kautta, vapauttamaan painetta sun päästä ja otsasta ja kasvon alueelta ja takaraivosta ja niskan puolelta ja hartialinjalta ja myöskin kurkun alueelta. Nyt tämä hoito ulottuu tämän alueen läpi. Ja juuri nyt tämä kuva on aika hauska, sillä olet tuolta osin täysin violetin valon alla ja ympäröi. Ja lähdetään vapauttamaan itsekin stressiä, asioita, mitkä sinun mieltäsi mahdollisesti tällä hetkellä painaa tai vaivaa. Tai jos olet erityisen väsynyt ja on ollut tosi paljon asioita, mitä on pitänyt viime aikoina käsitellä, niin annetaan tämän violetin enkelin auttaa sua vapauttamaan näitä asioita, mahdollisia stressienergioita, paineita, kireyksiä, mitä pään ja niskan ja kasvojen ja kurkun alueella koet. Ja tämä violetti enkeli lähtee siirtämään ulos sun pään alueelta pois asioita, mitkä vaikuttaa hankalalla tavalla sun olotilaan juuri tällä hetkellä. Tee hänen kanssa lempeää yhteistyötä ja anna itsesi vapautua kireydestä, paineen tunteesta, erilaisista negatiivisista olotiloista, mitä juuri nyt koet edellä mainitulla alueella. Mukaan kuvaan tulee yksi kirkkaan keltainen enkeli tekemään yhteistyötä tämän violetin enkelin kanssa. Ja hän aloittaa lähettämällä sun pään läpi ja koko tämän ison alueen läpi kurkkuun saakka keltaista valoa ja aika silleen voimakkaasti. Tulee vähän enemmän vauhtia tähän hoitoon. Ja lähdetään purkamaan tällä keltaisella valolla niitä kireyksiä, mitä koet
Ja tämä violetti ja valo ja keltainen valo yhdistää voimansa auttamaan sua samanaikaisesti. Keltainen enkeli lähettää sun niskan alueen kautta juuri nyt keltaista valoa ja lähtee noukkimaan sieltä painetta, kireyttä, erilaisia asioita, mitkä jollain tavalla vaivaa fyysisesti juuri tätä aluetta sun kehossa. Nyt hän tulee etupuolelta laittamaan kätensä sun hartioitten päälle. Tämä keltainen enkeli siis. Ja lähtee painelemaan sun hartialinjaa. Painaa silleen pari sormea kerrallaan hän painaa. Ja käyttää tätä voimakasta keltaista valoa, mikä on hänen hoitoaseensa. Positiivinen sellainen tietenkin. Ja kun hän painaa yksi kerrallaan molemminpuolisesti sun hartioista, niin se keltainen valo menee sun kehon läpi. Ja nostaa stressiä samanaikaisesti ulos sun kehosta. Ja anna myöskin tietoisesti sen stressin vapautua, mistä kykenet itsekin juuri nyt päästämään irti. Ja anna näiden kireyksien vapautua hartialinjassa, niskassa, kurkussa ja päässä. Ja anna tämän keltaisen valon mennä voimakkaasti sun läpi, avaamaan energiakenttiä sinussa. Ja voit mahdollisesti mielessäsi kuvitella, että tulee monta tällaista keltaista säettä, mikä menee sun läpi, tuolta pään läpi, kurkun läpi ja hartialinjan läpi. Keltainen enkeli jatkaa työtä. Nyt tämä violetti enkeli näyttää, kun hän laittaa käden tarkasti tähän päänlakeen. Lähtee painamaan sieltä sormillansa painetta ulos. Vapauttamaan erilaisia jännityksiä, mitä koet päässäsi. Ja sitten hän siirtää sormia pitkin sun päätä. Ja painaa aina silleen voimakkaasti eri paikoissa sun päässä. Vähän niin kuin paraskin hieroja voisi tehdä, niin sitähän tässä nyt pyrkii ennakoimaan, että kun mahdollisesti vastaanotat fyysistä hierontaa, niin tässä avataan kanavia sitä varten. Hengitellään muutaman kerran syvään ja tietoisesti vapautetaan kireyksiä tältä alueelta. Violetin enkelin avulla ja keltaisen enkelin avulla. Ja jos tällä hetkellä kannat mukanasi jotain erityisen negatiivisia ajatuksia, on sitten asia mikä hyvänsä. Pyydä, että he auttavat sinua päästämään irti.
muokkaamaan ajatusenergioitasi ainakin neutraalitilaan, jotta voit auttaa itseäsi rakentavasti ja vastaanottaa voimaa omalle itsellesi. Sittenhän tulee vielä mukaan hoitokuvaan kaksi vaaleanpunaista enkeliä ja seisoo vähän kauempana ja aloittavat täyttämään sun energiakenttää vaaleanpunaisella valolla. Se sisältää todella paljon stressinpoistoenergiaa sulle kokonaisuudessaan, hyväksyntää sulle itsellesi, rauhoitusta sun mielelle, sun sydämelle ja sun keholle. Ja he lähettävät tätä vaaleanpunaista voimaa ja valoa sun pään kautta sisään. Ja se lähtee tässä kuvassa ainakin rentouttamaan sun päätä ja sun niskaa ja sun kurkun aluetta ja leviää pitkin hartioita, olkapäiden kautta pitkin käsivarsia ja käsiä ja jatkaa matkustamista alaspäin sun kehoa pitkin, rintakehän kautta, joka muuttuu juuri tässä kuvassa kivasti vaaleanpunaiseksi ja yläselkä muuttuu nyt vaaleanpunaiseksi ja keskivartalo täyttyy vaaleanpunaisella voimalla ja valolla ja alavatsa ja lonkka ja tämä lonkan alue, lantion alue rentoutuu myöskin tämän vaaleanpunaisen valon avulla ja se jatkaa matkaansa pitkin sun jalkoja hyvin rauhallisesti varpaisiin ja jalkapohjiin saakka. Ja he toteavat, että tämä vaaleanpunainen valo auttaa sua rentouttamaan sun omaa kehoa. Ja voit mahdollisesti samalla auttaa itseäsi vapautumaan niistä paineista, mitä juuri nyt tällä hetkellä koet, mikä on saattanut aiheuttaa erilaisia oireita sun kehossa. Tämä voi olla joko ensiapuhoito sulle ennen kuin saat fyysistä apua, tai tämä voi kertakaikkisesti vaan helpottaa sun yleisolotilaa, jos on paljon stressiä juuri tällä hetkellä meneillään. Joten nyt nämä yhdessä, nämä enkelit, jatkaa sun hoitamista, sun pään rentouttamista jatketaan, violettienkeli ja keltainen enkeli ja vaaleanpunaiset enkelit yhdistävät voimansa ja hengittelevät sun kanssa rauhaa. Hengittelevät sun kanssa tasapainoa ja pyrkivät auttamaan sinua sillä tavalla, että se stressi, mitä olet kokenut, voi juuri nyt tuntua, että se vähenee vähenemistään ja helpottaa sinua jatkamaan päivääsi tai iltaasi. Riippuen, mikä vuorokauden aika onkaan sitten meneillään. Hengittele vielä tässä muutaman kerran tietoisesti. Rauhoittavaa vaaleanpunaista valoa. Rentouttavaa violetta.
vauhtia hoitoa. Ja sun energiaasi kirkastavaa keltaista valoa.